jatketaan sitten vielä siitä sen verran, ennen kuin mennään tuota ihan näihin paikallisiin asioihin, niin mä haluaisin yhdellä kysymyksellä, että jokainen kertoo sen, miten te haluaisitte nyt tämän soteen järjestää Kuusamon osalta. Oli mahdollisuus siihen, taikka näytti, että hallitus tekee sen, että on vain 5 sote-aluetta isoa. Nyt on tulossa huomattavasti enemmän niitä, eli maakunnallinen malli, vai pitäisikö se olla vaan tämmöinen kuntayhtymämalli? Miten te haluaisitte sen hoitaa? Mä toivon, että niin kuin yhdellä vastauksella selvitätte. Tämä koskee nimittäin kaikkia. Tämä koskee ikäihmisiä, eläkeläisiä, kaikkia lapsiperheitä, pieniä, tämä koko sote-ratkaisu, ihan kaikkia ihmisiä. Tämä on laaja kysymys sinänsä. Miten te sen toteuttaisitte? Ja ollaan vuoro nyt aloittaa tuosta. No ensinnäkin, että sote-uudistushan pitää saada maaliin. Ja minä haluaisin järjestää niin, että meillä Kuusamossa olisi tietyt asiat lähipalveluina. Eli joudutaan miettimään, mikä on oikeastaan lähipalvelun käsite. Ja sitten se, että meillä oltaisiin yhdenvertaisia tässä palvelujen saannissa, jos ajatellaan kokonaisuutta sitten. Eli minun mielestä nyt pitää saada paremmin toimimaan terveyspalvelun ja sosiaalipalvelujen se keskenäinen vuorovaikutus niin, että sen kautta saataisiin sitten ihmisille joustavammat nämä hoitoketjut. Mika. Kiitos puheenjohtaja. Kannattaisiin semmoista mallia, että tässä tulevassa sote-muutoksessa niin ylitettäisiin maakuntarajoja ja Koillismaan seutukunta. Kuusamon terveyskeskus toimisi Koillismaan seutukunnan tämmöisenä terveyskeskuksena, missä on lähipalvelut ja jonkun tyyppistä erikoissairaanhoitoa, jonka sitten ostaa tämän syvemmät erikoissairaanhoidon palvelut niin Oulussa tai Rovaniemeltä. Ja tähän on Koillismaan seutukuntaan kuuluisi sitten Etelä-Salla, Posio, Taivakoski, Kuusamo, ehkä Pohjois-Suomussalmi. Ja yhtenä mahdollisuutena olisi tämä sovellettu Kainuun malli, hallintomalle, että tulisi tämmöinen valtuusto suurilla vaaleilla, joka keräisi sitten, olisi päätäntävaltaa ja resursseja, ja sitten pitäisi keskustella, että siirretäänkö tämä kuntien verotusoikeus niin tälle alueelliselle toimijalle, ja tämä sitten olisi Oulun kaaressa ja Oulun alueella olisi omat päättävät elimet. Että mun mielestä niin tässä Kainuun hallintomallin soveltamisesta voisi olla järkeä, ja Lapissa on sitten oma Lapin hallintomalli, ja ehkä Koillismaalla pitäisi olla sitten Kuusamon tai Koillismaan hallintomalli. Joskus tuolla Venäjän vallan aikanahan Kuusamon kunta oli paljon suurempi läänenä täällä, että ehkä semmoinen sovellettu malli, missä meidän säilyisi lähipäätöksenteko ja myös perusterveydenhuoltopalvelut ja lähipalvelut ja pienimuotoinen erikoissairaanhoito. Niilo. Tässä koko maakunnan kokoisessa mallissa, joka nyt näyttää olevan kuitenkin etenemässä, niin siinä on se ongelma, että kuntalaiset ja yksittäinen kunta ei juurikaan voi vaikuttaa siihen, mitä palveluita meidän kunnan alueella on. Ja se on suuri ongelma, koska ne joudutaan maakunnallisesti yhteensovittamaan. Ja kun maakunta on aika iso, tämäkin Pohjois-Pohjanmaa, niin siellä on hallintoelimet, jotka ovat kaukana Kuusamosta. Kuusamon taivaalla, koska näitä pieniltä kunnilta, niin se on kuulkaa hyvin pieni osuus, millä me voidaan päättää niistä asioista. Ja sen takia minä olen kyllä ihan suoraan sanon markkinoinut tuota, mitä Mika tuossa äsken esitti, että meidän pitäisi juuri nyt Koillismaa, johon kuuluu Kuusamo, Taivalkoski, Posio ja Oulun kaari on nimittäin kiinnostunut myös tästä yhteistyöstä, niin tällä porukalla nyt pian, hyvin pian pyrkiä antamaan valtakunnalle sitä signaalia, että me halutaan tehdä täällä alueella tämä homma yhdessä. Silloin meidän kuntalaiset pystyvät vaikuttamaan sitten siihen, mitä meidän alueella on. Ja verotusoikeus tämän tyyppisellä alueella, niin tämä on siinä mielessä ongelmallinen, että tällä alueella on tuloverot ovat hirveän pieniä, mitä sieltä tulisi tähän hallintoon. Että tämä valtionosuusjärjestelmän muutostahan tämä myös vaatisi, mutta jotta me pystyttäisiin vaikuttamaan itse tähän asiaan täällä, niin meidän pitäisi tehdä nyt äkkiä yhteistyötä näiden lähikuntien kanssa. Tero. Kiitos puheenjohtaja. Sanoin tuossa toinen päivä helmikuuta, kun Ylen haastattelussa, että sote tulee kaatumaan perustuslakia, ja niinhän siinä kävi, sinne se mätkähti. Ja mä niin kuin näkisin, että jos niin kuin tavoitteena on se, että on niin kuin tasapuoliset ja yhteisvertaiset sosiaali- ja terveyspalvelut, niin kyllä niin kuin jatkotyössä mun mielestä niin kuin se valtionosuusjärjestelmä tulee ottaa siihen tarkastelun mukaan, ja perustuslailliset vaatimukset pitää olla myöskin siinä. Ja kyllä me, niin kuin, oli se malli sitten maakuntamalli tai joku muu, niin kyllä mä uskon, että se seuraava hallitus saa sen maaliin kuitenkin. Vaihden. Joo, en toista tässä sitä samaa, mitä Mika Löyt kertoi, koska minun mielestä hänen ehdotus vaikuttaa oikein hyvältä.
Ja olen vahvasti sitä mieltä, että jokaisella terveyskeskuksella ei tarvitse olla viimeisen päälle kaikki vempaimet, vaan pitää pystyä tekemään yhteistyötä. Tuula. No niin, kiitos. Mä sen verran äskeiseen palaan, että me oikeasti tarvitaan se valtakunnallinen uudistus, se sote-uudistus. Siitä me ollaan varmasti kaikki yhtä mieltä. Eli me ei olla oltu vielä sen pakoeessa, mutta nyt me aletaan olla sen pakoeessa. Pitää löytyä niitä uusia keinoja tuottaa niitä palveluja. Ja sitten vaikka minä aina puhun yksityisestä sektorista, niin toki minä kannatan, että on vahva julkinen toimija ja siinä kyljessä sitten pienet yritykset ja myös järjestöt, joista löytyy valtavasti osaamista, niin ovat varten otettavia toimijoita. Mutta sitten itse tähän asiaan, niin Niilon kanssa meillä on yhteinen näkemys tästä asiasta. Minä en kans usko tämmöiseen isoon maakuntamalliin. Meillä yksittäisellä kunnalla ei ole siihen minkäännäköistä. Me ollaan nähty sairaanhoitopiirissä, että vaikka me kuinka puhutaan tämä Koillismaa ja tämä erva-alueeksi, sanotaan tätä äärialuetta, niin meidän palvelutarpeesta niin ei siellä lotkauteta korvaansa tälle meidän tarpeelle. Vaan me tarvittaisiin tämmöinen yhteinen vahva alueellinen toimija, jossa meillä olisi yksittäisillä kunnilla sananvaltaa. Ja sitten se, että mä kannattaisin sitä käytön mukaista maksua, koska minä en usko taas semmoisen kolhoosikassaan, että joltakin alueelta kerätään rahat yhteen kassaan. No kuka se sitten säästää? Kaikkihan yrittää vaan saada siitä sitten parhaan mahdollisen hyödyn itse kukainenkin kunta. Että jos niin kuin tämä sote-alueen mallikin olisi toteutunut ja sinne kaikki, meillä olisi lähtenyt kunnasta ihan eka kättelyssä 50% rahoista sinne, niin eikö me oltaisi voituko odottaa, että mitä me sillä 50% saadaan. Mutta se, että käytön mukaan maksetaan ja meillä jäisi se mahdollisuus kilpailuttaa sitten vaikka muita Suomen erikoissairaanhoidon yksiköitä ja sillä lailla saa aitoa kilpailua aikaan sen laadun ja hinnan suhteen. No sitten tämä Ullan tuoma lähipalvelu ja tämä erikoissairaanhoidon taso, minäkin näen tämmöistä kaksi eri tasoa tässä. Eli nämä lähipalvelut täällä kunnissa, ne voisi toimia ihan hyvin tämmöisellä palveluseteliperiaatteella, eli vaikka kotipalveluja tai fysioterapiaa tai kotisairaanhoidon palveluja, niin voitaisiin tuottaa ne yksiköt tuottaa, jotka täyttää ne laatuvaatimukset. Ja sitten asiakas voi valita sen palvelusetelin kanssa, että mistä hän ottaa sen palvelun. Mutta sitten me tarvitaan näitä erikoissairaanhoidon palveluja. Ja sitten tietenkin on nostettava vielä ylös nämä kaikki syöpähoidot ja sydänsairauksiin liittyvä erikoissairaanhoito, jotka on sitten tämmöistä vaativampaa tasoa, jotka sitten on hoidettava tämmöisellä isommalla toimijalla. Selvä. Kiitos, se oli ihan konkreettisia noita näkemykset, että olitte tähän asiaan. Olette joutunut kuntapäättäjänä syventymäänkin ja se oli ihan konkreettia. Mutta sitten otetaan Kuusamon vahvuuksia. Täällä on monessa puheenvuorossa tullut ja noissa esitteissä tulee myöskin puun jalostus. Täällä puhuttiin hirsirakentamisesta, biotaloudesta, puusta tuotetaan vaikka mitä. Niin haluaisin, että siitä kommentoitte ensinnäkin, niin onko, ja käytätte nyt sitten niitä kortteja, punainen ja vihreä. Onko mielestänne Kuusamossa jo metsien suojelu riittävällä tasolla? Jos on, niin se on vihreä. Ja jos metsiä pitäisi vielä suojella lisää, ja näettekö se uhkaksi, niin sitten kuitenkin punainen kortti. Siis jos on metsiä suojeltu jo riittävästi, niin silloin vihreä kortti. Jos halutaan suojella lisää vielä, niin punainen kortti. Aha. Muut on sitä mieltä, että suojelu nyt riittäisi. No Terolla on jälleen taas sinipunaa, mutta sinivihreätä, mutta Tero sitten näyttää punaista. Niin kuin Mikalla on siellä, joo. Mikalla on vihreä ja punainen ja Terolla on punainen. Saanko kommentti? Saat, ole hyvä. No joo, itse asiassa mä en halua koskea millään tavalla mikään talousmetsiin, mutta meillä on esimerkiksi muutama sellainen hieno paikka täällä Kuusamossa, esimerkiksi niin kuin Kouvervaara ja Naatikkavaara, minkä mä haluaisin jättää Kitkärven rannan suojella. Ihan vaan sen takia, koska se on oikeasti maisemallisesti niin hieno asia, siellä on kuitenkin talousmetsiä sen ympärillä, mutta metsän hoidolliseen talousmetsiin en halua koskea. Mika? Joo, kiitoksia.
kannatan metsätaloutta ja haluaisin asua itse hirsitalossa ja kannatan puurakentamista. Katson, että me tarvitsemme myös metsäteollisuudessa tämmöistä muutosta, että se tuottaa parempaa tukkipuuta, laadukkaampaa tukkipuuta, mitä ei välttämättä tuota tämä yhden puulajin samaikäinen monokulttuurinen puumetsä, joka on myös haavoittuva niin voimistuva ilmastonmuutoksen aikakaudella. Mitä tällaisella suojelupäätöksellä sanoo, niin viittaa esimerkiksi tuon Kitkäjokivarren, Ylä-Kitkäjokivarren hakkuisiin, mitä Metsähallitus toteutti. Mielestäni ne metsät olisi pitänyt suojella ja sitten vaihtoehtoisesti Metsähallituksen jotakin muita kohteita hakata. Elikkä, ja kannatan sitä oikeutta, että yksityinen metsäomistaja voi laittaa esimerkiksi Metsoon yksityismetsien suojeluohjelmaan. Ja viittaan esimerkiksi mitä Tero Kokko totesi, niin Kitkäjärven rannalla niin on sellaisia alueita, mitä ehkä kannattaisi harkita suojelualueeksi. Ja sitten vastaavaksi löytää jostakin muuta metsätalouteen sopivia alueita. Ja eikä mä katso, että Kuusamon matkailu tuopi niin valtavasti rahaa ja se hyödyttää meidän elinkeinoelämää. Ja myös me käytämme sitä matkailumaisemia myös meidän muiden tuotteiden markkinoissa. Kitkäjokin varressa on malli esimerkki semmoista hakkuusta, joka olisi pitänyt jättää toteutumatta. Onko sun vastaus siis se, että noin kategorisesti yleisesti niin suojelu riittää, mutta on muutamia kohteita ikään kuin Tero sanoi, jotka olisi pidättää? Juuri näin. No eikö silloin enemmänkin osuu se vihreä paperi? Ei, kun mun mielestäni se tätä ei ole silloin saanut selittää ja käsitellä tätä myös metsätaloutta yleisesti. Pitää myös ottaa huomioon, että meillä esimerkiksi Kuhmo Oy maksaa metsänomistajalle siitä, että metsänomistaja tuottaa laatutukkia. Eli metsätaloudessa, metsän uudistamisessa otetaan se tavoitteeksi, että tuottaa laatutukkia. Se olisi Kuusamon metsäklusterin hirsitalon rakentamisen paneelituotannon hyöty, että me tuodettaisiin näissä, myös näissä metsähakatuista metsistä niin, laatutukkia. Se ei toteudu valitettavasti siellä auraassa monokulttuuri. Siellä puun laatu on heikompaa, se on ihan tutkimuksia todistettu. Eikä meidän pitää semmoisilla alueilla, missä voidaan toteuttaa tätä toisen tyyppistä metsätaloutta, ja se toteuttaa, mutta siellä pitää olla pooli, jolla korvataan myös metsänomistajalle tämä lyhytaikainen hakkuutulon menetys. Ja että kun hän voi sitten uudemman kerran myös siitä samasta metsästä ottaa laatutukkia tulevaisuudessa. Eli tämmöinen korvausjärjestelmä pitäisi luoda, ja se pitäisi ihan valtakunnan tasolla myös tämmöisille Kuusamon tyyppisille paikkakunnille esimerkiksi luoda. Mutta ennen kaikkea metsäteollisuuden puuntarve pitää tyydyttää. Selvä. Sitten on yleisökysymys. Sanotko nimesi ihan? Meillä jatkin tästä kuntien varsaamista. Ja aika moni ehdokas sanoi, että metsiä on suojeltu jo riittävästi. Ei se ole väliä mitä tahansa vastaus, mutta katsotteko, että olisi olemassa sitten vastaavasti sellaisia alueita, joita suojelun purkamista voisi harjoittaa? Se oli selvä kysymys. Tunnetteko semmoisia alueita, joissa suojelua voitaisiin jopa purkaakin? Niilo. Mä en tietysti Kuusamon metsiä niin tunne, mutta Talkosken metsät minä tunnen, ja siellä on esimerkiksi tämmöisiä äärmialueita, jotka minusta ovat jo joissakin määrin turhan laajoja. Niin kuin tiedätte, niin Talkoskella on erittäin paljon valtion metsiä, joista on näille äärmialueille ja tämmöisille suojelualueille mennyt aika paljon. Ja minusta ei ole oikein, että joku Taivalkoski Koillismaalla suojelee Suomen metsistä niin suuren osan, kun se on tällä hetkellä suojelu. Etelä-Suomessa meillä olisi tarvetta sille, että sieltä löytyisi uusia suojelualueita, mutta täällä olisi mahdollisuus minun käsittääkseni jonkun verran jopa purkaa. No niin, nyt siinä on pari kommenttia. Harjoitellaanpa nyt sellaista napakkaa kommentointia. Kysymys oli lyhyt ja ytimekäs. Lyhyt vastaus. Maiden. Joo, mä oon sitä mieltä, että ne suojelukohteet, jotka on olemassa, niin saapi olla, koska on erittäin vaikea sitten saada suojelun vastaavia paikkoja. Sitten yksi käytännön esimerkki, miten Suomessa tällä hetkellä tuo suojelu toimii. Niin jos joku haluaa suojella omaa metsänsä, jostain syystä siellä on arniotyyppistä metsää, niin ensin Oulun aluehallintovirasto lupaa, että joo, okei, te voitte suojella vaikka 20 vuodeksi ja saatte siitä näin paljon korvausta. No, sitten kun menee muutama viikko, niin valtiolliselta taholta tuleekin toinen tieto, että ei, ette voi 80 vuodeksi suojella, että teidän täytyy ikuisiksi ajoiksi suojella. Tulee.
selkeä vastaus, että kyllä voitaisiin arvioida uudelleen. Monia asioita meidän pitää nyt uskaltaa vaan katsoa uusin silmin. Jos sieltä löytyisi vaikka näitä 100-vuotiaista tukkia tuolle Mikallekin siltä alueelta. Ja mutta se, että mitä tässä esille nostettiin, näitä Kitkanrantoja ja Kouvervaaraa, vaan Kouvervaaraa, kun sä nostit, niin ihan totta, että voisi sitten niin kuin ajatella uudestaan näitä asioita. Mutta periaatteessa on oikeasti sitä mieltä, että Pohjois-Suomessa on ihan nokko luonnonsuojelua jo harrastettu ja on aika kääntää silmät johonkin muuhun suuntaan. Ja meidänkin pitää täällä elää jostakin. Ulla. Suojelualueesta en pysty sanomaan kyllä nyt, mikä pitäisi juuri ottaa pois suojelusta tällä hetkellä, että sitä pitäisi miettiä vähän tarkemmin. Mutta sitä minä ihmettelen, että kun meillä on suojelualueita, niin siihen pyritään aina järjestämään viereen varavyöhyke ja sillä tavalla se sitten laajenee ja menee talousmetsiäkin sitten pois käytöstä siinä. Eli minä kannustaisin, että metsän omistamisesta siirryttäisiin metsän kasvatukseen ja sillä tavalla huolehdittaisiin sitten, että meillä olisi tätä metsäluonnonvaraa käytettävissä meidän teollisuudelle, metsäteollisuudelle. Ja me saataisiin matkailun ja metsäteollisuuden kanssa, kun on vaan hyvä vuoropuhelu, niin kuin nyt Kuusamossa on päästy siihen kutakuinkin, niin me kyllä saadaan tämä asia soviteltua. Sitten yleensä kysymys, tai Kalmi Heikki, ole hyvä. Niin, arvoisa puheenjohtaja, olisin kysynyt teiltä kandidaateilta näitä Kuusamon ja Pohjois-Suomen metsätalouden lukuja. Paljonko täällä kasvaa puuta, paljonko sitä hakataan, paljonko se työllistää, paljonko se tulee rahaa pitämään. Vähän kuulosti olla mainittu tuossa, että tämän päivän suojeluhommat on sitä, että sitä totalisoidua on aivan riittävästi. Sen jälkeen tulee vielä niin suojelualueet viereen erilaiset rajoitteet, että joilla nämä suojelualueet käytännössä laajenee hyvin merkittävästi vielä. Ja ne on kaikki maanomistajat aina pois. Ja näistä ei välttämättä sitten korvauksia maksa puhutaan. Mutta vähän metsätalouden tietämistä, että mikä sillä on meidän alueiden merkitys. Kuka uskaltaa yrittää? Niin. Mä sanon vain, että en tiedä. Maireva. Lyhyesti. Joo, eli en minäkään pysty sanomaan numeroita tästä, mutta sen olen huomannut, kun olen katsellut metsiä. Minulla itselläkin on pieni metsäpläntti, että pitäisi tehdä töitä siellä metsässä. Ja jos ei itse pysty tekemään, niin täytyisi antaa jollekin lupa ottaa sieltä polttopuita sieltä metsästä, koska se on vain sen omistajan etu. Sitten Tero. Heitän, että se on 120 000 kuutiota, niin onko paljon vieressä? Ei, kun hakataan. Onko? Okei, tämä oli vain heitty. Mutta niin mä haluaisin tähän sanoa sen, että meillä on niin kuin teollisuuden ja palvelusektorin aika samoissa, on 30 ja 30 muistaakseni. Eli niin kuin, jos me toista syödään, niin toinen tulee syödyksi niin sanotusti. Eli ei se ole niin yksinkertaista, että vaan poistetaan toinen. Sitten Tuula. Kun rehellisesti sanon, niin en minä niitä lukuja hallitse. Mutta sitten pölkyllä käytiin ja kyllä mä kysyin sitä, että löytyykö vielä raaka-ainetta tältä alueelta. Löytyy, mutta ongelmana on se, että ei nyt enää niitä yli 100-vuotiaita, että se on siinä 80 vuotta se tukki, mikä tuodaan sahalle ja pannaan kiertoon tämän verran, mutta toivotaan, että tässäkään kannassa pysytään, mutta ei tästä pala tinkiä. Ulla, mitkä on sinun luvut? No, mitä Heikki kysyi, niin niitä lukuja ei löydy, mutta onhan se merkittävä kyllä, että Heikki kohta latelee meille sitten niin kuin vettä valainen sieltä tämä työllisyysvaikutus ja muuta, mutta yhden luvun minä olen oppinut tässä, kun minä olen saanut vierailla tuolla meidän paikallisella sahalla, eli nämä pohjoisen huonot sillat, pohjoisen huonot tieyhteydet, eli joutuu näiden raaka-ainekuormien kanssa kiertelemään ja hakemaan parempia, niin jos keskimääräisesti kuljetuskustannuksia nostaa Suomessa 6%, niin sitten pohjoisella sahalla tuossa Kitkavuudilla, niin se on jo sitten
yli 8% kustannuslisäys juuri näiden heikkojen siltojen ja pitkien kiertomatkojen takia, niin eikö tämä tarkoita jo sitä, että meillä pitää huolehtia, että meillä tiet ja sillat on kunnossa, niin että tämä meidän arvokas raaka-aine niin saadaan sitten kohtuukustannuksin näille meidän teollisuuslaitoksille sitten käyttöön. Kiitos. Tarkistan Virran nimeltä, menikö muuten oikein?